Ei ollutkaan seetiltä halaki, vaan katostahan se on halaki. Oli väärä diagnoosi, mutta halaki se kuitenkin on. No, se auttaa, että se ei ole seetiltä. Muistin nyt vasta ottaa videoa ja kuormakin on jo purettu kyytistä, niin käytiin Hankasalmelle viemässä muutama työväline ja nyt ollaan tässä Lievestuoreen Ästeellä. Tultiin kaffille pysähtymään, eli mennään pitämään Vesisaretta kisapaikalle näin perjantai-illan ratoksi. Ei oo kaikki ihan kunnossa, että sehän on tuolla Kolmosen pakokanava on katosta halakia, kun se huomattiin tosiaan 3-4 päivää ennen kuin piti kisoihin lähteä, niin eipä siinä paljon mitään kerkeä tekemään, kun töiskin joutuu kulkia. Niin. Mutta nyt, jos tästä jollakin ihme koplailulla nyt selvitään vaan, niin sitten heti kisojen jälkeen puretahan ja niin koitetaan maanantaina tai tiistaina pitää valukökköä, että vedetään betonilla koko vesitila umpehen. Ja jos sen sais viikonloppuna sitten jo aloitettua kasaamahan, että semmoista. Nyt mennään rahtikaffille. Siellä on kaverukset taas parkis keskenänsä. Limppakin on saanut vähän uutta kuosia ja täällä konehia lämmitellään. Siellä on lisää kilpakumppania. Tää nyt ottaa tällainen pikainen video, kun täällä on tällainen Suomi-pullingin helmi tullut takaisin raroille. Mitäs Simo sanoo tähän? Vai tuliko kamerakamma? Vähän jänskättää. Jarmon puolesta. Kyllä. Uskon, niin joku muukin voi jännittää. Tämähän oli Jurva. Eikös tämä ollut Jurvas 96 3 vai toinen? Kakkonen. Kakkonen on yksi. Siinä on Allisonin tonni 710. Jarmo meinasi, että... sinne nyt uusi ohjelma. Niin, sä laitoit jonkun kuvan sitä Facebookiin silloin. Joo. Jarmo meinasi, että tämä on ainut osa, mitä ei ole itse tehty, niin se valaa noita pussia nyt sitten tämän kesän jälkeen. Täällä on kätevää tämä kytkihuolto ja voimasiirron kattominenkin, vertaa meidän touhuun. Mutta mahdollisuus olisi tehdä sama. Ja tuoreella märiällä leimalla. Sain puhtaat paperit. Joo. No, sano nyt tähän loppuun joku aseva vielä, niin... Kuivajan aseva vai? Voi olla vaikka sekin. En mä tiedä. Katsotaan, mitä tässä tulee käymään. Paksulla on seokset, että voi olla, ettei mene mihinkään. Joo. Tietenkin tai jostakin se lähtee, niin säätönappulat jää kotiin. Joo. Tai jostakin se pitää aloittaa ja ei viitti tietysti heti aivan sulattaakaan tuollaista, kun tuo on aika arvokasta. No joo, siitäpä pitäisi nyt aloittaa sitten purkamaan kantta irti. Yritetään, että se olisi tänään ihan atomina. On sunnuntai-päivä Lievestuoreen jälkeen 10:11 ja katsotaan kuinka tämä tästä eteen. Kova on tavoite, että saisi huomenna valaa, mutta
se selviää tämän päivän aikana, kuinka tämä onnistuu. Isä on hirviä miettelijän näköinen koko käyttöohjeet. Harvinainen hetki kun niitä luetaan. Siinä on vähän käyty hakemassa sankoa ja sitten rilli, että saa pitää tauon. Ja täällä on sitten tehty tarkkuusvaaitukset ja systeemit. Ja naapurista Esalta haettiin tärylätkäkin. Sitten täällä on niitä suppiloita, että saa juottaa ahannetta poikaa näihin isoihin aukkoihin jotakin täytettä. Joo. Sais ruveta vissiin sotkemaan ressua keskenänsä ja katsoa mitä sitten tulloopi. No, ruvetaanpa värkkäämään. No joo, täällä on nyt betonit sekoitettu ja vaikka ohjeet luettiin, niin tehtiin vähän toisin, että saatiin sitä juoksevaa. Joo, katsotaan miten sitä tulee. Varmaan se lähtee sitten palona irti sieltä, jos ei se muuta tiedä. Mutta sinne sitä jos sais kohta alkaa laittaa, kun sitä hetken on seisottanut tuossa. 3,5 litraa sinne taisi vettä mennä, mitä tuossa koko määrästä lukoo, ja tuonne jäi ehkä 2 kiloa. Teköökö isä testin, että kuinka juoksevaa se on, vai meneekö ottaa ryypy? En tiedä. Joo, beton on mahalaukunen, ei enää jännit. Täällä on valu pikkuisen jo ruvennut kuivamaankin. Ei tullut eilen otettua mitään pieni pätkää, kun tästäkin varmaan näkyy, minkälaista saatanan sotkemista tämä oli, mutta siellä ne nyt on. No joo, täällä on betonoitu kanssa, siihen laitettiin pikkuisen, tai isä laittoi silikoonia tuohon, ettei se betoni varise hiompaata kivehen, kun on jotain, että täällä löytyy sitten tällainen Seinäjoen Setori liikkeestä HCP:ltä. Jos on tarvetta niin Setorin osille, niin tiedätte mistä käydä hakemassa. Sieltä löytyy uusi tällainen kansi, että koitetaan, jos tämä saa taas humppilhan paikallansa vähän. Siinä on töitä, että sen saa, mutta saa taas pidettyä vesi kuitenkin kannes, niin se olisi parempi niin. Mutta koitetaan kerkiääkö. No joo, siinä on nyt uusi kansi, että on moterot ajettu ja seetit, kun niin ohjarit jouduttiin ottamaan vanhasta kannasta, kun aikaa. Ei ollut aikaa niin käyttää mihin, että laitetaan uudet ohjarit ja K-lainit sinne ja nyt pitäisi sitten mennä katsomaan jousen asennus, kun venttiilin asennus, mitä kohdalle ja samalla jousipaineet. Justihin sai Pasi tehtyä venttiilityöt tuohon. Nyt elethän lauantai-päivää, onko tämä 29 sitten vai 30. päivä, en ole nyt 100 varma, mutta ja toukokuuta, että viikon päästä tähän aikahan pitäisi koneen olla lämpiämässä tuolla Humppilan suunnalla. Ei kai siinä ruvetaan värkkäämään, niin tulee jotakin valmistakin. No joo, ollaan lauantai-päivässä vielä toukokuun puolella, jos saisi ruveta laittamaan kantta takaisin reikähän ja sitten vedellä sen kiinni ja alkuviikosta lyödään niin kasaan, että jos olisi keskiviikkoiltana sitten kokeilla käyntiin tämän taas. No joo, päästiin leirintäalueelle. Ei ole tullut nyt kuvattua just siihen mitään, mutta pitää vähän joku filmiin toimitella enemmän sitten, mutta jännä nähdä, onko tässä kärkikolmikko tuossa järjestyksessä vai eri päin, mutta vahvoja kandidaattia kaikki.
Tästä on pari päivää mennyt Humppilasta eteenpäin. Isä on jo säätänyt kytkimen Haapajärvelle ja justiin kattoo venttiilivälykset. Pikkuisen oli hakenut paikkaansa niin kuin saattoi odottaa, mutta mä jätin sinne pikkuista isomman välyksen, niin se ei sitten ainakaan mene välysumpeihin. Täällä on sitten valuteltu glykolit pois tuolta kuulerista, että ne saa laittaa takaisin pakastimeen. Vähän on ollut motivaatio kuvaamisen hukas, kun oli pikkuisen kiirus sinne Humppilaan ja tämän kanssa, niin sehän valettiin se kansi, mutta sitten kans sattui Seinäjoelta HCP:ltä löytymään uusi tällainen kansi, niin haettiin se ja sinne tehtiin vaan venttiilityöt, ettei ole sen kummemmin muuta kuin vähän pakoseitin ympäriltä kaivettu, mitä piti, kun laitettiin ne vanhasta kannesta ne uudet venttiilit tuonne. Sellainen on tilanne ja Humppilashan kävi sillä lailla, että me oltiin ykkösiä, Sisupoveri oli toinen ja Haushurrikaani kolmas. Siinähän olisi ollut Sisupoverin kanssa tuplapulloffi, mutta ne ei päässyt, kun niillä meni sitten ensimmäisen pulloffin veron lopussa niin oliko se niin, että pakoventtiili leikkasi kiinni, niin ei päässyt sitten ajamaan. Niin se piisasi sitten sellainen pieni nykäys sitten vaan siinä tuplapullofissa, että se voitto varmistui. Semmoista touhua. Juhannussunnuntaina ajetaan Haapajärvellä seuraavan kerran.